مرت فاكر ليا يا تاني كنت روتر ضايع شفت يا كرم في فقط مش يكش تا يا تاسر اسمه يبدا كاميت عموطه كون او اتان سكوات باتت سيت اسمو ايرلسنا فيديو انا كون ما اوسين كاكس اولتيت باكيا كون ما تين ايكون سوابس يا نيمس اوسين كاكس اولتيت باكيا siinä sitten näkee mitä mä sain niistä, mutta siinäkin on ihan live-reaktio, mutta tein se eilen illalla, niin se ei tuota samaan aikaan kun mä tein tän. Eli mä oon Squadbattlesissa Code 1 ja mä sain näistä tämmöiset packit, ihan hyvät. Ja 11 000 coinsia. Eli ihan hyvät oli, tein niitä samaan aikaan, siis mä sain niinku, en olisi muuten edes tehnyt taas Squadbattlesia, mutta tein Icon Swapsen, niin mä sain niinku kaksi kärpästä yhdelle iskulla. Joo, no niin. Eli täällä on storessa 3 nytten tämmöstä. Tää näyttää olevan huono, mutta sinänsä tää on huonoin, koska tässä ei ole pelkästään pelaajia. No niin. Katsotaas. Mikä tulee palkintona? Okei. Okay. Ei oo ainakaan se on rari pelaaja. Ja se on vaan plea. Ei oo mitenkään erikoinen. Onneksi on sentään myytäviä, mutta mä vastaisin sen, että torstaina vasta ne Champions League-palkinnot tulee, eli mä siitä voi vielä tehdä videoita, kumma vain ne. Eli ne tulee vasta silloin torstaina. Ja mä katson, kun semmos hetkon, onks niin torstaina on muuten mun mielestä silloin on toi toi jouluaatto, joo on. Ja seuraavana päkkinä meillä olisi varmaan Premium Gold Players Pack. Katon tuleeko täältä mitään. Miten irikuista. Ian katu Volkauttia. Ja se on parre pelaaja. Ja no, ihan ok. Aika moni käyttää tätä, mutta aika, se on vasta takia, koska se on nopea, mutta ei se muuta ole kauhean erikoinen. Joo, ihan ok päkki. Ihan ok päkki. Tää hinta on joku 1500, ei tää kyllä kauheasti myy. 3 espanjalaista, mutta ei tässä ollut mitään. Noin, se diskardataan toi. Ja sit viimeinen saa meillä on Prime Mix Players Pack. Avataan se. Toivottavasti tää tulisi jotain hän parempaa kuin näistä muista ja ei volkauttia. Ei volkauttia, voi olla taulupelaaja. Ei se oo sekään. Ja se on joku Dumfries. Tämä on PSV Dumfries. Sillä on aika iso fysiikalla, mutta ei muutenkaan erikoinen kortti. Katsotaan, onko täällä niitä hintaa. Joo, ei oo. Ei oo. Ja ei täällä muuta oo. Muuta oo. Tää oli tämmönen pack opening ja nyt tulee se ultimate pack, 2 ultimate packia. Niistä tuli vähän parempaa, mutta ei kuitenkaan maailman parasta. No, mennään katsomaan niitä. Okei, mä veikkaan täytyy alkuun joskin videosta. Eli mä avaan nyt tässä 2 packia, ultimate packi. Ne oli nää, taitaa Icon Swapsia. Ja nää oli aika helppoja tehdä, piti vaan pelata muutama Air Device 5 matsia. Piti voittaa kotipäätseleitä ja sitten, okei, ei tullut mitään. Hetkinen, onko tää uusia pelaaja on? Mitä? 75 rating 125 tonni packista. Wow, what? No Douglas Costa, joo, ihan hyvä. Näitä ei voi myydä, mutta todella on hyvä. Hyvä päkki. Higuain, joo, no ei ollut todella mikään paras sana, joka joku Biretonin päkki, että joo, ei ollut paras. Laitan nää vaan sitten Gloobiin, ei tässä ole mitään muuta, ja jotain tämmösiä. Discardataan ne vaikka sitten vaan, ettei tässä tarvitse tehdä mitään erikoista. Sitten avataan vielä toinen päkki. Tämä. Tässä olisi vähän parempaa, vaikka Walkout tai edes taulupelaaja. Mutta en usko. No, käydään toivottavasti 5. Yli 85 rating. Se olisi ihan hyvä, koska tämä on kuitenkin 125 tonnin päkki, niin se on aika kova. Ja voitais vaikka nyt avata tää. No niin. Please. Oh, se oli Volkaut. Okei. Mikä se on? Portugali, RV.
Ja se on Bernardo Silva. Mikä se sitten tää on? 87. Oho. Mut tää oli ihan hyvä. Mä voisin ehkä palata tätä tiimi joskin vaiheessa. Katsotaan vielä, että minkä hintainen tää on. Vaikka meillä ei käydä voi myydä, mutta oho! 37 tonnia noin maksaa. Joo, ei tässä sen muuta erikoisempaa, mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Muistakaa painaa sitä tykkää, saattaa kommentoida. Tästä videosta kyllä vähän lyhyempi, mutta ei se mitään. Nää seuraavien parissa olisi. Moikka! Moi!